Tervepä terve taas kaikille, se on Jikome Pro täällä ja nyt pelataan vähän... jaha, mä oon level 17, okei. Elikkä, no niitä. Tänne tuli mun kaveri nyt sitten. Painu muualle. Painu muualle. Oho, mä rikoin melkein tän. Splittin oven! Se vie tonne. Mene nyt! Teis vielä bännätä. Se on mun kaveri varmaan. Joo. Mene pelle! Nyt! No? Kick on. Oin! Hei! Et oo turvassa enää. Aika bre. Joo, mä oon ehkä vähän hiljainen näissä videoissa, mutta ei sen anna haitata nyt. Se mun edellinen video oli aika tyhmä, koska no eka video YouTubeen. Joo. Mutta you are in the trap. Hitsi. Nyt toi haluut radeenkin vie. Siskon makara. Piklok. Böööö. He. Mä meen. En mä jaksa. Mäkin olisin voinut challengea raden, mutta... No niin, hyvä se leftas. Nyt se tuli takas. Mitä? He has got the problems. Noin, tehdä tälle, että nyt pääsee. Mä menen täältä pois. Missäs käytäis? Kysymysmerkki. Suomi on kakkonen. Mä voisin En tiedä. Selvä. Pikkaus hyvin jaksoi. Täytyy... Kroukannut 77. Yes! Tää on ihan hitsi hyvä. Esim. Vaikka tränne droppaa. No kiva. Ei tänne pysty. No kiva. Kiva. Yeah. Mulle siipi. Just the friends. Tonne Eurocom. En mä pysty. En mä tästä. Bounce. I'm about to... Kiva. No ei tuo jaksa olla. Table tennis. S9. Muistakaa lapset, älkää kävellä piikkeikin. Siis en... Mitä? Sinne siis aika hyvä nimi. What? Ihan sama mä menen tonne. Apua! Mäkin vedän näet tälle. Kohta on 5 minuuttia mennyt. Uima alas, no vau. Ihan helveä hienoa. Miksi toi haluu jonkun vielä? Tai no, joo. Kyllä mäkin
kaipaisin vielä. Koska mennäs mun maahan. Tää on ihan niinku mä olisin puhumassa taas jotain. Täällä on mun veil room. Mitäs tässä nyt näyttäis? Sori kun pelin äänet ei kuulu. Tää on varmaan tylsää kun ei kuulu. Mut sit kun mä hankin vähän paremman. Elikkä te ootte varmaan kattonut sen alakulman. Te ootte kattonut. Otetaan setpakki täältä. Anteeksi tuosta. Kuusi minsaa mennyt. Ja joo. Shop 3. Aika hieno shoppi kyllä. Sanon vaan. Shop 2. Aika hieno. Help break. Shoppi 1. No täällä on vielä vähän kamaa. Aika paljon. Mä en oo käynyt täällä hirveän paljon. Täällä on mun tai näitä, ei mun maailmoita. Siis ovi. Mitä mun piti sanoa taas? Mä en muista. En mä muista enää mitä mun piti sanoa. Fail. No, minä olen tässä. Mitäs mulla on? Ninja! Haikki, jumpi, clapsit. Auttaako nää niinku rikkoon paremmin? En tiedä. Hienomaa kerta kaikkiaan. $1. Mitä? Eiku mitä toi on? Onks tää yhden dollarin? Häh? Mitä? Hienomaa taas. Full screen mode. Vaihdetaan skin. Tässä on tää piilintekijät. No. Sitten jaksokin alkaa olla loppuillaan. 2013-2014. Ai en minä nyt sinne halunnut. Mulla on toin. Mutta jakso loppuu. Tai tämä minun. Mitäs nyt tapahtuu? Kiva. Noin niin. Joku maailma on nyt nopea. Okei. Eli se oli ja se oli sitten siinä tämä video. Ja toivottavasti tykkäsitte. Muistakaahan tykätä ja tilata, jos vaan on
niin hyvä pelaaja. Mutta eiköhän se sitten mä teen vielä yhden jutun. Ui, ai jaha, MRL-lukin pääsi videoon. Aika hieno tyyppi muuten. Nice. Tähän just hieno. Se jäi tohon vielä. Mutta ai. Heilutua YouTubeen. Paina vave. Moro! Oho.